Sitten kun vihreä sammuu, niin sittenkö mennään? Mitä? Milloin ajetaan? Toisena! Niin. Ei voi olla totta. Paavo! Siinä oikeesti nyt mennään kalibroimaan nuo kellot. Kaiken mä olisin sulattanut, mutta Paavo! Mentiin kannukseen kakkaan, se ohitti rekasta. What up? Nyt! Kohta! Kohta räjähtää. Kohta katsotaan. Power pack. Melkein pitäis saada tuo jutuille tuolta tuo Niinkö? äijä, että se kertois vähän näistä autoista. Me tässä niinku arvuteltiin, että kuinka painavia ne on, paljonko vaikuttaa niinkö. Minkähän painoinen on normikarting auto? Ei se painavaa oo kyllä. Onko se yli 100? Paljon yli 100? Eikä oo. Ei itse autoa. Mutta mitä nää painaa? En tiedä. Miksi me on tällä tänään? Meillä on tykypäivä. Aha. Black Smoke tykypäivä, eli Meillä on, ollaan semmonen firma nykyään. juhu. Mikä on tyky? Sä et edes tiedä. Työ ja hyvinvointi. Ei oo ikinä viettänyt. Työ ja hyvinvointikykypäivä. Sopiva tähän firmaan. Oikein sopiva. Niin, tässä joo. Koko porukka on mukana. Kyllä, meitä on yhteensä 5, enempikin oli nyt, kun Ilmari tuli ja Koko porukka. Joo, on siinä koko porukka. Ja niin. Tunnin verran ajellaan jonkunlaisia aika-ajoja ja sitten finaaliskapat. Siis onko se niinku kunnon Grand Prix? Kyllä, mä otan Grand Prix, Jaa. eli GP. GP. Kyllä. Jännittää. Tää on... Siellä varmaan käy jossakin... Onko tällä semmoista, tiedätkö, jääkylpyä? Jaa, just niin. Istuu sinne nyt, vaikka puoleksi tunniksi. Joo, rauhassa. Niin. Täältä tulee kato meidän tiimiä. Koko? Erkko, Ilmari, Jimi, Joo. Pahkala, Jukka, Patrik, Jyrki. Kaikki on täällä. Kunnon gameit. Kunnon... Ja Power Park. Kekkerit. Power Park, Alahärmä. Kyllä. Pyykki hommia. Niin, kato täällä on Tuolla on kasvu. osia. Kaikki tällä näin. Mikä on siellä pellin alle? Pellin alla moottori. Ja siihen tarvii... GSB Spare Partsin. Ja näitä saat Rodolta. Ja koodilla Black26. Kyllä. Ja sillähän saa tämmösen mounting enginen. Engine mount. Engine mount. Ja tämähän sopii Mercedekseen. Eli tää on ihan oikea tuote on tilattu. Kyllä. Niin yli 50 euron tilaukset ilmaisella postilla. Kyllä. Koodilla Black26. Kiitos. Itse. Täällä on aktiviteetteja. On. Matta mustana, kypärä ja musta visiiri, mä haluan heti. Vasta on Matta Musta. 1, 2, 1. Paavolle tää on tuttu laji. Koko pieneen ikään. En koskaan. Ei koskaan. Toimitusjohtaja tälläkin. Ville 5V. Okei. Se ei puhu paljon nyt, se on niinku game on. Joo. No niin, eli mitä me tehdään täällä? Ajetaan karttingia. Ajetaan me oikein joku GP. Kyllä, joo. Eli siinä on aika-ajot. Ajetaan aikaa, jotta pistetään teidän porukka puoliksi ja sitten kisa ajetaan niin, että 12 parasta mahtuu finaaliin. Right, okei. Sanoitko sä sitten vielä, että kaikki... Käykö sä läpi? Joo, käydään mennään sitten läpi. vielä. Mutta otetaan tähän näin piuhalle ennen. Joo, Niin 12 parasta mukaan. Onko silloin 12 autoa radalla? kyllä. Aivan mahtava homma. Kui pitkä tää rata on? Se on reilu 300 metriä. Okei. Siellä on jokaiselle on 10 metriä. Sitä pohditte ja miettii, minkä painoinen tuo auto on. Se on jonkun 100 ja 200 kilon välillä, en oikein osaa sanoa. Okei, joo. Onko ne kevyempi verrattuna mikä ajetaan ulkona? Painavampi. Siellä on Painavampi. 4 tollasta veneen akkua. Joo. Paljonko siinä on tehoa? 9 kilowattia. Eli Okei. Joo, kyllä. Joo.
Ja sitten tuossa on sulla kapula ja sitten Joo. jos sillä sikaillaan, niin... Niin täältä tulee Teemolle laittaa kaikki tehot alle. Kaikki tehot. Full power. Jätkät ihmettelee, kun mä ajan 4 sekuntia parempaa aikaa kuin muut, niin... Voiko sä pölliä tuon Joo. Voidaan antaa taskuun jollekin. Meillä on sellainen autonavaimen näköinen. Selvä. No niin, hyvä. Kohta ajetaan. Kohta ajetaan. Joo. Ai se Patrik tuossa perässä. Patrik tulee taakse. Kyytiin kuvaa. Eikö? Minä ajan, Danieli tulee kuvaamaan perään sinne. Totta kai. Aika hyvä. Joo. Jos pääset finaaliajoon, niin sä ajat tolle, niin mä tuun mukaan. Nättiä. Jos. Iso jos. Kyllä. No, Eka aika jo taettu. Yllättäjä oli Reijo. joo Se oli yllättäjä. se ajoi nopein. Joo. Mutta sitten oli Varone ja sitten minä. Ja piuhajätkä oli heti mun perässä. Joo, ei se ollut kaukana. Seuraavan kerran niin Sitten Tutoje. mennään. Joo. Luomalalla meni. No, se oli 2 pakettia käristettä täällä. Niin painaa niin paljon, mitä kulki. Erkulle meni miten? Ei kauhean. Parantaa seuraava kerta. Kun on käyttänyt sen pohjaa, se heti uudestaan vain pohjaa nopeammin. Joo, Se- musta se tuntuu, syö että mäkin keksin sen niinku viimeisellä kierroksella, parin viimeisellä kierroksella. Joo. Miten se, Sitten aika loppu kesken. niin. Joo. Se on pikkasen enemmän olla aikaa tässä vielä ajaa. Niin, vähän reenata sitä, joo. Se on totta, joo. Joo, ne on reenannut monta viikkoa jo. En oo simussa treenannut yhtään. Enkä oikeassa elämässä. Ei. Kävin mä jo kartingia tossa siellä Helsingissä päin niin jotain parisen viikkoa sitten. Joo. Tein nää on ihan erilaiset. Siellä on vielä bensakäyttöiset Okei. lenkät siellä, niin nää on ihan erilaisia nää Joo. sähkölenpainot. Ihan kivaa kuitenkin. Sä oot muuten varmasti käynyt tälleen ennen. En varmasti ole koskaan ajanut näillä autoilla ennen. Nyt oli ihan ensimmäinen kerta. Okei. Joo. No ei se oli vaan tuurilla tuo. Se oli tuurilla. 8 Ei vuotta varmasti sitten. ollut. 8 Ei vuotta ole sitten tuurilla, viimeksi ei. käynyt ajan karttingia. Ai milloin? 8 vuotta sitten. Silloin täällä toki, mutta eri rata oli silloin. Joo. Ja mun mielestä kyllä oli eri autotkin silloin. Siitä on niin kauan, että hän mies muistan noin vanhoja asioita. No joo. Joo. On kiva. On todella kiva. Tosi mukava. Todella erilaisia autoja kaikki mihin Joo. muihin kun vertaa. Niin, No kuka ajaa nopein tänään? niin et kuka voittaa kisan. Joo, kuka On voittaa? Mä en tiedä, musta tuntuu, että Lasse vetää ehkä nopeamman ajan täällä. Mulla on vähän semmonen pelko. Mut mä kyllä ohitan sen siinä kisassa, jos me päästään kisaan. Mulla on taktiikka siihen alla. Okei. Pistää kerssinappula heti pohjaan. Just niin. Joo. Jättä se siihen. Kyllä. Me tuolla niin nopeusjärjestykseen vaihtuu tuo nimi tuossa, joo. Paina 20 päässä rataennätys! Aika, se oli se odotettu, että Lasse menee lujaa. Niin. Patrik. Tavoitteleeko Patrikkikin 2.7? Joo. Jumalauta. Ja mä oisin saanut vielä paljon paremman ajan, jos tää ei olisi ollut 2 kierrosta eessä. Tuo on naurettava, Patrik. Sut on diskattu. Onko? Tuo me juteltiin justiin ratahenkilökunnankaan, niin... Siis eikö törkeä käytössä? Niin mä olin toisena. Toisena! Niin. Ei voi olla tossa. Ei voi olla tossa.
Luistiko missään vaiheessa Lassella? Mitä? Luistiko missään vaiheessa? Onko mä kolmas? Luistaa, mutta nopealla kierroksella ei varmaan yhtään. Vähän sen. Paljonko meillä on ero? Vähän sen. Mä kusasin tän niin viimeisen mutkan tuon Apexin, niin mä olisin sanonut paljon. 0,2. Zoomaa vähän tuonne. Mutta se on myös vaikea. Silloin kun Näkeekö, paljonko meillä on ero? takaosuudelle käyttää sen kerssin, Kouhian kanssa. niin sitten tähän Mä voin laittaa... toiseksi vikaan mutkaan on liikaa vauhtia. Niin se pitäisi osata ottaa oikein pois. Kun ahnehtii sille liian leveäksi, sitten kusee nämä kaksi viimeistä. Mä luulen, että mulla tuli... Tuon täysin. Se jarru pitää ajaa. Ei voi ajaa kerssillä tätä täysin. Mä kokeilin sitä, että se tekee kerssillä tuon takaa. Mutta sitten mun mielestä paras kierros tuli, kun mä tästä käytin kerssiä. Mutta mä en käyttänyt kuin kahdesti hommaa. Siis tuosta mutkasta lähtiessä. Mutta et voi ajaa täysillä kerssinkaan tätä. Ei voi, ei. Pitää löysellä, mutta mä en tiedä. Voittaakohan sinä enemmän? En tiedä. Mutta se on paska tuo kerssi, niinkö... Se on... Mä en se tiedä, joka onko kierroksella, niin se onko se häiritsee. niin, että sä painat kerran? On. Niin se käyttää sen... Mä kipiin pohjoiseen. Niin mä kipin pohjassa sitä koko ajan. Varmuuden vuoksi. Tuli ykköspaikka nyt. Elää sano vieläkin, sä oot on kesken. Niin joo. Onko tää niinku lajitteluvoitto? No vois sanoa ehkä. Kyllä risiiniöljystä oli hyötyä. Sillä se sanoi, että kestää, se olisi tullut APC:llä istunnolla, että kaikki pois. Uskomatonta. Mitä mä tein viimeksi väärin? Viimeksi kun mä olin ajamassa, niin ei se tullut yhtään mitään. Ei yhtään mitään. Tämä on liian hyvällä autolla. Kato, Joona oli ihan pulassa, kun sä jäit siihen sumppuun. Ja mä päätin, että mä menen kaikista ohi ja sitten ryskäsin läpi. Sitten ei ollut ketään Mun olisi pitänyt tehdä se ryskäsy Jimin kanssa, kun Jimi oli eessä, oikein oli tiekko vauhti päällä, niin silloin... Jyrkin perään vetää niin täysin, että mä sitten kehannut. Sitten kun vihreä sammuu, niin sittenkö mennään? Mitä? Milloin ajetaan? Mitä vihreä sammuu, niin sitten ajetaan. Vihreä syttyy, niin ajetaan, okei. Okay. Jaha, olisiko Teemu Peltola Oy mainos
tähän väliin. No koita, niin katsotaan jos vaikka se... esimerkiksi alkuperäiset JCB-osat murto-osasta Mateko-hinnoista. Kannattaa ottaa yhteyttä, mutta meillä on myös semmonen yhteistyökumppani, joka maksaa meille. Se on Car Vertical. Kyllä. Ja siellähän toimii koodi Black Smoke. Aivan. Eli se on yksinkertaista Black Smoke ja Car Vertical sillä 20% alennusta auton raportista, jonka saat VIN-koodilla tai autorekkarilla. Kyllä. Ja esimerkiksi ajoneuvo, niin saisko? Oi, kauhia paikka. Kia e-Soul. Elikkä sähkösielu. Joo. Sähkösielu. Mä näkisin itseni tämän ratissa. Niinkö? Joo, ehdottomasti. Mittarilukema vaatii huomiota vahingoittunutkin. Onhan tämähän on hyvän näköinen auto. Sä vähän hymyilet, mutta tää on tämmönen laatikon näköinen. Tää on kyllä pahasti vaurioitunut. Tää on mahtanut kyllä tää on lyöty jo vaaliin varmaan. Mutta nää selviä Car Verticalilla, eli jos tämänkin on joku hullu laittanut kuntoon ja muuta, niin älä nyt hyvä ihminen osta noin mällättyä sähköautoa kuitenkaan. Niin. Suhteessa halpa on tää raportti, jos niinkö tämmönen esimerkiksi sieltä paljastuu. Niin käytä Car Verticalia. Kyllä, kiitos.
No se, että onko Black Smoken porukka niin nopeita porukkaa, niin sen verran voi sanoa, että otapa katsoa kuukauden parhaat. Tää on niinku top 10. Saanko Teemu huomauttaa sen verran, että jos katsotte, kellä on nopein kierrosaika? Niin... No voi mä sen verran, että Erik Verronenhan työnsi pohjat tähän koko paskaan. Sitten tästä kun lähdetään niin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Top 10 Black Smoke. Ei huono. Ei ihan paska. Erik, Joona, Lasse, Piuhamies. Pyörähti. Patrick! What? Paavo! Siis oikeesti nyt mennään kalibroimaan nuo kellot. Kaiken mä olisin sulattanut, mutta Paavo! Pahkala Joni, sitten minä, Robert Hyvönen, Reijo Olapiha. Top 10. Vetää hiljaiseksi. Kyllä. Että kannattaa... Tulkaa vaan haastaa Powerparkkiin. Ei muuta. Yes. Missä ollaan nyt? Me ollaan mökissä, me ollaan aika hienossa mökissä. Näitäkin saa täältä Powerparkista vuokrattua. Täällä on tilaa. Täällä on tila. Aika mukavat mökki. Ankaran kokoinen. Täällä 12 hengellä on niinku muista petipaikat ja Huvivaltio Powerpark. Joo. Niin. Mitä on tarkoitus nyt Ollaan härmä. sitten? Me lämmitetään saunaa ja ruoka on tulossa tässä ihan kohta. Istuskellaan iltaa ja mennään itse asiassa niin vuotta 26. Käydään läpi. Käydään läpi Black Smoken 26 vuosi. Voidaanko sanoa jotain vielä tästä Ei mun mielestä, vuodesta? mutta aika tulee taas mielenkiintoinen vuosi. Varmasti. Ihan yritystä ajatellessa ja driftingiä ja kaikkea. Kyllä. Kasvetaan aika paljon ja pidetään hauskaa ennen kaikkea. Näin. On ollut olemassa edes. Mitä sanoit just, että Niin, että Joonalta pitäisi kysyä, että miltä tuntui taas olla kakkonen. Miten niin taas? No, Monta kertaa me ollaan oltu vasta. ei, ihan, nää on sivuseikkoja nää jutut. Nyt puhutaan kartingista ja tästä hetkestä. Niin. 2 kertaa kakkonen. Mut ei, ohitin mä 2 siinä kisassa. Et 4 paikalta lähi ja toka sitten lopullinen sija. En vaan saanut Lassea kiinni, mutta yritys oli Lasse kova. voitti niinku koko Grand Prix-kisan. Mä en niinku muuten arvosta sitä voittoa niin paljon. Itse asiassa niinkö aika-ajot ja kilpailu, joo. Joo. Mä en arvosta sitä niin korkealle, mutta mä tiedän kuinka hyvä Joona on. Mun on pakko arvostaa tätä. Mutta Joona oli viisaampi kuin mä. Ne sanoo, että kerssi tulee joka toinen kierros. Ja mä käytin sen säännöllisesti joka toinen kierros, niin se häksäs sen. Se tulikin 1,5 kierroksen välein suurin piirtein. Se olikin aika. Okei. Eikä kierros, miten se latautui. Niin se rupesi sitten loppua koitin saavuttaa mua, kun se kerkesi sen, mutta eipä kerennyt saada kiinni. Ja mulla oli sentään jätettynä kerssi viimeiselle kierrokselle. Mutta mun mielestä ehkä parasta on tässä, että tiedätkö sä, kun oli 3. Mies, joka sanoo, että se ei tule edes ajanut, koska se on absoluuttisen viimeinen. Meidän toimitusjohtaja. Joo, se on... 3. Mind blowing. Joo, se oli... Sehän tuli kysellä, että sehän tuli kävellä siellä gridin läpi. Punnitaanko sut neuvolassa? Kato, kun Patrikkihan ei punnita neuvolassa. Ei. Se on 0,1 tonnia. Niin. Mutta se ajoi lujaa. Se ajoi lujaa. Ja piuhamies. Joo. Tuurilla. Tuurilla. Käänsit rattia oikeaan paikkaan. Oikein suuntaan. Oikeaan suuntaan. Joo. Ekaa kertaa Joo. Hämmästyttää mun mielestä Patrik. Se oli... Pakko melkein tehdä tämä niinku taas joskus. Joo, ehdottomasti. Mutta Niinku aika erotuu, Teemu on niistä kertonut enemmän, mutta onhan meillä niinku racingkia tässä tiimissä.
Joo, pikkasen. Niin, top 10 Black Smoke. Terve! Mä oon käynyt siellä Helsingissä ajamassa, niin onneksi siellä on Helsingissä. On siellä aika nopeita. Joo, varmaan. Siellä on vähän enemmän tiedätkö, massaa, joka käy ajamassa. Ja niin oikeesti harrastajatasoukot, kyllä ne menee kovaa. Ei ole Lasse pojalla mitään jakoja. Joo, ei ole meillä kummallakaan mitään niinku. Mahista niitä. Mutta Joonan kanssa nyt 1-1 ja Enturikisaa tänään ajettu, niin mä voitin. No just niin. Pitäis melkein laittaa sulle ne videot sitä Enturikisaa. Joo, pakko. Semmonen CLK. Joo. Lapari 320 bensa. Stokki keula. Oli meillä hauska. Oliko se ensimmäinen kerta sulle? Tai... Ei ollut. Lassen sillä 1-2-3 silloin viime vuonna. Joo, viime vuonna oli 1 kiertopäivä. Okei. Vähän pääsi SLK:ta. Se saatiin toimia, mutta oli rata vähän rikki ja vettä siellä. Niin remmi hyppi nyt ja ajot vähän vähin, mutta pääsi ajaa Joona ja minä ja Roppe ajettiin SLK:ta. Mutta sitten saatiin tämä Luomola Joni ystäväauto. Joo. Siinä ajettiin lisää. Oliko hyvät kekkerit? Oli ja meillä mukavaa. Saatiin kato ranteet lämpimät. Joo. Näkyy tuloksissa. Kyllä. Mistä me puhutaan? Sun pitäisi olla tuolla. No minun. Joo, mun pitäisi olla tiellä. Siinä on varmaan joku virhe tullut, kun se on tulostanut. Joo, no toki. Mutta kato. Aivan väärässä. Ota missä? Siinä oli ensin se tosiaan se, että ajettiin tuota parasta aikaa, tavoiteltiin, niin Jyrki meni eessä, niin mä en päässyt ikinä sen eelle. Aina se tuuppi siihen eteen, niin se ei saanut, mä justiin pääsin tähän finaaliin mukaan, olin 6 omassa ryhmässä. Sitten pääsin siellä vetämään paremmin. Olit sä pitkin mun takana myös tossa finaalissa? Yritin mä kyllä tuuppi koko ajan. Katoin takana koko ajan. Mutta se oli hyvä tosiaan, kun mä ajoin sun perässä, sä ajoit tiettyä linjaa. Joo. Ja sitten mä ajattelin, että no ensi kierroksella mä muutan sitä, että mä niinku oikein taktikoin, että vedän mukaan sitä samaa linjaa ja sitten vedänkin yhtäkkiä huitasen jostain tällä boostilla eilen. Eikö sä kahtoo aina vilasit taakse ja saman tien eteen. Niin, siitä ei oikein tullut sitten yhtään mitään. Sitten kävi onneksi niin, että Pahkala pyöräytti sitten. Voi. Sä tulit vastaan. Joo, mä luulin siis siellä sekunnissa, että nyt tapahtuu jotain. Se oli niinku kuolemaa olisi silmiin. Oli pelottava ilme. Joo, mutta onneksi ei osunut. Mä niin kuin sanoin aikaisemmassa, oliko se aikaisempi video, oli varmaan, että kilpailuhenkistä porukkaa löytyi. Joo, tosi. Aika hyvä matchi saatiin aikaan. Joo. Joo, kyllä tässä jäi hampaankoloon kyllä. Reijo ei saa tulla mukana seuraava kertana. Puhuvat. Se ajoi niin lujasti. Niin, se on ihan hurja kaveri. Mutta joo, se puhuu jälkikäteen, että se olisi ollut parempi tosiaan se käänteinen lähtöjärjestys. Joo. Hitaa ei ensimmäisenä. Oikeesti pitänyt valita. Se oli hauska napsia tavallaan. Joo. Ensi kerran ei kuunnella toimitusjohtajaa. Minä olisin ollut kärkipäässä. Joo. Ensi kerran toimitusjohtajana aina vastaa. Joo, kun nyt sai toimitusjohtaja päättää, mitä tehdään. Ensi kerran ei. Oli se aika tiukka. Oli. No jos kaikki on samaa sekunnin sisällä, niin on se aika tiukka. No, siinä 10. Joo. Siis 10, niin ei 12, niin hetkinen oliko. Mutta top 10, niin siinä oltiin kyllä. Joo. Se on aika nopea tuo kymppäröin. Joo. Tosi samanlainen se, mitä niinku Mersu saa ja se pelaa. Se on niinku ne orkiksi, on tosi samanlainen. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Tilaa kanava ennen... Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.